Mittava koti, lämpöä ja laatua. Tällä videolla esitämme, kuinka rakennamme teille lämpimän ja laadukkaan mittava kodin. Pystytys aloitetaan asentamalla alajuoksut paikoilleen. Tämän jälkeen mittava kodin esityöstetyt ja numeroidut runkorakenteet asennetaan ja tuetaan paikoilleen. Mittava kodin seinät on pakattu seinäkohtaisiin paketteihin työvaiheen helpottamiseksi. Mahdolliset välipohjapalkit asennetaan. Runkorakenteiden asentamisen jälkeen siirrytään ristikoiden asennukseen. Päätykolmiot asennetaan. Pilarit ja palkit asennetaan. Ja mahdolliset parvekerungot asennetaan. Jatketaan asentamalla aluskate. Tuuletusrimat asennetaan. Ruoteet asennetaan. Tässä vaiheessa mittava kotisi on sateelta suojassa. Otsalaudat asennetaan seuraavaksi. Eristetään ulkoseinät sekä levytetään ulkoseinät. Ikkunat ja ovet asennetaan paikalleen. Vesikate asennetaan. Ja näin mittava kotisi on säältä suojassa. Sisäpuolelle siirrymme asentamaan ulkoseinillä höyrynsulkumuovin.